Morjesta. Haluatko kertoa vähän itsestäsi, mitä sä teet? Mä oon Toni ja mä oon 18 ja nyt mä aloitin tänään vlogailee sunkaan ja päivittää mitä mä teen. On kavereitten kanssa, pelailen. Nyt aloitan sitten tämän vlogauksen. Öö, en mä suunnilleen se periaatteessa, no silloinkään tälleenkään parkouraa. Haluatko kertoa vähän, millaista sisältöä me aletaan tekemään YouTubeen? No me ruvetaan tekemään arvosteluvideoita, no haastevideoita, jos haastetta tulee. Sitten me tehdään vlogeja meidän elämästä ja mitä kaikkea me tehdään, mitä me ollaan tehty. Sitten just, että me pelivideot saattaa tulla, riippuu vähän siitä ajasta, että miten me jaksetaan kuvata sitä, että me pelataan. Vaikka me ollaan aika huonoa kaikissa peleissä. Ja niin. Joo, toi oli aika hyvä. Loistavaa. Kaikki ihmiset, jotka katsoo tän, jos tykkäätte meidän videoista ja näistä, niin tilatkaa, supatkaa ilmi. Ihan jos niin haluatte, kommentoikaa, jos tulee jotain kommentoitavaa. Ja haasteita saa lähettää ja fanipostiin